Tässä videossa me katsotaan Satu isän kanssa niitä hyviä isämeemejä. Asi joo! Kun sä et ole vielä syntynyt, mutta sä pystyt jo näkemään, että sun isä on jättämässä sua. Kyllä suru käy puseroon kaikille teille valitettavasti. Vähän tota surullisella meemillä aloitettiin, mutta... Me yritetään tehdä tästä iloinen asia kuitenkin, että jokaisella meillä on isä ja sitten myös taivaan isä. Ja toivotaan, että se ei lähde kauppaan hakemaan maitoa eikä koskaan tuttakaisi. Tarjoilija! Lapset, jotka ovat 12 ja alle syövät ilmaiseksi. Hän on 10. Itse asiassa minä olen... Ja sit isä tulee sellainen, että on nyt hiljaa ja kuuntele vaan, niin voit syödä ilmatteeksi. Mut Suomessa ei ole varmaan ihan hirveen monesti käynyt tätä, vai onko? Siis onhan Suomessakin näin, että saa lasten annoksen, ei ilmaisis, mutta puoleen hintaan tai jotain vastaavaa. Onko sulle koskaan tapahtunut tätä tilannetta, että sä valehtelet sun lapsen iä jollekin? Ei ole tarvinnut, että aina on ollut sen verran masseja, että jos on mennyt syömään, niin pystynyt maksamaan se täyden hinnan. Satu isä on rahamiehiä. Kun sä nouset ylös, sä kävelet keittiöön ja isä, joka on ollut siellä jo monta tuntia odottamassa, kertoo sulle, että miten aikaisin sä ite nousi ylös. Niin, ja puuro on kylmää ja maito on lämmintä ja voileipä on jo mennyt, minkälaisen se on mennytkin sitten, pahtoleipä tietenkin, koppuraksi ja niin edespäin. Tullaan ajoissa silloin, kun pöydetään ja sovitaan, eikä jää lorvimaan sinne sänkyyn. Mutta sängyssä makuilu on niin mukava. No kyllä, kyllä, mutta sinne voi mennä aikaisemmin nukkumaan. Mennään vaikka 8:00. Breaking news! Kaupan omistaja antoi isälle ilmaisen telkkarin, koska se ei skannannut sitä koodia siinä kassalla. Tähän tuo tarkoittaa, että se kassalla koodaaminen tarkoittaa. Ei siis, tämä vitsi on se, kun se yrittää skannata sitä koodia, mutta jostain syystä se ei skanna sitä koodia, niin sitten tämä isä on sillä, että okei, telkkari on ilmainen. Aa, niin, joo, joo, nyt mä ymmärsin sillä tavalla, kun se kerran ei tullut mitään hintaa siihen. Niin... Bob, se tunne, kun joudut selittämään isälle vitsin. Niin kuin mikä. En ymmärtänyt. Se oli hyvä. Aika jännä juttu avioliitossa, että ihminen, johon sä luotat kaikista eniten, ei usko sua, kun sä sanot, että mä en oo vaan himassa ja katsomassa telkkaria, vaan se tarvii jotain todisteita. Tapahtuiko sulle sellainen, että kun sulla oli vapaa päivä ja sitten sä katsoit telkkaria ja sitten se ei ollut jostain syystä sallittua? No yleensä se on ei, kun sallittua koskaan, että pitäisi siivota tai jotain tehokasta olla tekemässä. Niin aina pitäisi tehdä jotain tehokasta ja niin, koskaan niin, saa rentoutua. Ei saa niinku rentoutua ja sitten kun äiti on poissa, niin sitten voi rentoutua. Sitten kun tulee takaisin, sanot, no miksi täällä ei ole siivottu tai peistu astioita tai tehty sitä tai tätä ja mitä ja ruoka valmistaa, ei ole pyykkiä laitettu kuivumaan tai ei ole pyykkiä pois kuivumassa tai jotain muuta vastaavaa. Niin, että milloin sitä sitten rentoutuu? Sairaalassa vai? Eläkkeellä. Ei se yhtään auta päinvastoin. Meno kovenee. Tämä on se tunne, mikä isällä on, kun joku idiootti liikenteessä yrittää tehdä äkillistä U-käännöstä. Tai jotain muuta hölmöä. Esimerkiksi vaihtaa kaistaa ilman vilkkua suoraan eteen. Kyllä tuntuu pikkusen niin kuin sapettavan, mutta... Niin. Hillitsen itseni. Näitä kaiken maailman ajajia nyt sattuu vaan löytyvän ja pitää vaan oppia elämään sen kanssa. Se tunne, mikä isällä on, kun se on tankannut ja sit se ajaa huoltoaseman ohi, jossa bensan hinta on 2 senttiä halvempaa kuin missä se tankkasi. Niin oikeastaan se tapahtui mulle tällä viikolla, että normaalisti polttoaineen hinta nousee keskiviikkona tiistaina tankkasiin, mutta yllätys keskiviikkoaamuna se oli huomattavasti halvempaa. Niin kyllä pikkusen mietitytti, että hetkinen, tuliko nyt ajoitus oikein? Se on jännä, bensa on kuitenkin sellainen asia, mistä aina halutaan säästää. Et siitä tulee paha mieli, jos sä oot tankannut liian kallista bensaa. Joo, joo, ei kilometreissä säästä. Kun sä oot yli 30-vuotias ja sä yrität katsoa koko elokuvan yhdeltä istumalta, niin rupeaa pikkusen väsyttää. Tunnustan, että alkaa jo pikkuhiljaa väsyttämään jo. Onneksi ei ole mitään näytäntöjä, nukkus näytäntöjen välillä. Siis elokuvaa. Niin, kun ennen aikaa silloin, kun mä olin pieni muuvasta ja pääsin elokuviin, niin siellä oli puoli aikaa elokuvassa. Pantiin verhot kiinni ja sitten käytiin ostamassa karkkia tai mitä olikin sitten ja tultiin uudestaan. Eli puoli aika. Onpa jännä. Elokuvassa oli puoli aika. Joo, se oli bisnestä silloin. Nyt on vuorossa väliaikashow kädenvääntö. Ei riitä vielä. Ehkä joku päivä. Kyllä, kyllä. Olisit laittanut kaikki peliin, mutta et laittanut. Mitä isän aivoissa tapahtuu silloin, kun mä kerron sille mun kavereitten nimet ja sitten isä silloin, kun tulee 4 päivän säätiedotus telkkarista, niin ottaa oikein tarkkaan ylös ne päivän sää. Niin, siis kyllä ne kavereitten nimet, niin ne on kyllä vähän silleen klinklomplong, menee vähän sillä tavalla. No onneksi tänä päivänä sitä säätiedotusta voidaan katsoa jo niin kuin kännykästä jatkuvasti, ettei tarvitse raapustaa niin kuin ennen vanhaa. Mutta se on ilmeisesti vähän tärkeämpää se sää kuin niiden kavereitten nimet. Niillä on jotain seuraamuksia tällä säätiedotuksella, että jos huono sää, niin sitten voi jalata
jalatkin kastua. Tää on se tunne, kun sä yrität laittaa pattereita himassa pikkusen lämpimämmälle, ja sit sun isä on vaan sellainen, oota peitto, jos sulla on kylmä, ei haluta tuhlata sähköä. Kyllä siis niinku villasukan ja villakallosarjan päälle laittaminen maksaa paljon vähemmän kuin jos nostaa vähän niinku lämpötilaa huoneessa, että se karaisee, pitää olla mies. Millainen fiilis on isän aivoissa silloin, kun se grillaa vähän pihvejä kesällä ja sitten juo sitä hyvää kuplamehua? Kyllä, se on niinku sinfoniaorkesteri kuunnessa, se on semmoinen oikein semmoinen pehmeä fiilis. Ja sitten joku turjakas sanoi, että pihvi on palan pohjaan. Ihan kummia. Koskaan ei saa hakkuu isän tekemään grilliruokaa. Ei. Vaimo, muistatko sinä kaikki, mitä me tarvitaan? Minä. Kun mä oon menossa ruokakauppaan, sit mä ajattelen, että en todellakaan muista, ja sit mä kuitenkin sanon, että mä muistan. Niin muistitko sinä kaikki? Ei, kun meillä on semmonen sääntö, että jos et muista jotakin, niin soita. Mut sit kun sä oot soittanut 10. kerran, niin tuleeko sit vähän äkästä vastausta takaisin? Sitten pitää sanoa, että tekstaa se. Miltä perhe näyttää, kun ne yrittää epätoivoisesti seurata isää lentokentällä? Joo, tää varmaan muistuttaa sitä, kun paineltiin sinne Australiaan niin kuin joku vuosi sitten. Niin jossakin Pariisissa mentiin ja Singaporessa ja eikö hetkinen Hongkongissa. Ei meidät on pysy perässä, kun isä vaan menee ihan vaiheeseen. Muu ankkalaama perässä, kuule siellä viiteltään, kuule. Ja sitten mukamas matkailu rentouttaa. Eipä rentouta. Ei ainakaan sinne meneminen eikä tuleminen pois sieltä. Kun joku merkki sanoo, että ilmaisia polttopuita, niin se on vähän niin kuin Batman näkee merkki. Kyllä, silloin pitää rynnätä heti ja päästä sitten saamaan peräkädellä täyteen. Että onko tämä vähän sama kuin kaupassa sanotaan, että on ilmaisia ämpäreitä, niin se on sama. No totta kai. Ja nyt kun ollaan sitten maalla ja meillä on paljon omenapuita, niin se on vähän sama asia meillä, että mielellään annetaan pois sitten, kun heitetään sitten peuroille. Kun isä on vastuussa lasten perään katsomisesta, musta tuntuu, että isä vaan haluaa kilpailuttaa niitä lapsia ja sitä välitä se, että sattuuko ketään vai. Niin, no se on niinku semmoinen pienempi asia, se ei sattuu, kun ei sitä tule mieleen, mutta tää just jännittävyys tässä säilyy ja menoa meininki ja lapset ei turhaudu, niin se on se A ja O. Kun sä laitat auton sisällä valot päälle, kun isä ajaa, niin sieltä tulee muuten aika viileitä kuittiin. Mutta onko tää muuten sisävalot vai auton sisävalo? Niin, niin sä et tykkää siitä yhtään. Ei oo kiva yhtään ja varsinkin jos äiti laittaa sitä ja katsoo jotakin, että mitä nyt onkin, onko siihen mennyt joku täppä tuohon tai johonkin muu vastaavaan, ärsyttää. 33% sun työstä isänä on tuijottaa sun lapsia tällä tavalla, kunnes ne tekee mitä sä haluat. Se pitää paikkansa, katsokaa. Tää on se tuijotus. Tässä on se silmäkontakti, mitä tulee. Mm. Se menee sellainen, että yleensä kun äiti on vihainen, niin se lähinnä naurattaa, mutta heti kun isä on vihainen, niin sit se ottaa tämmöinen kontakti. Siinä vaiheessa tiedät, että pitää käyttäytyä. Mm. Kun sun isä sanoo surkeen vitsin, mutta sit sä tarvit 20, niin sun on pakko nauraa sille vitsille. Minulla ei tule koskaan surkeita vitsiä, päinvastoin itsekin niille nauran. Jos mä nauran, niin kyllä kaikki muutkin nauraa. Se on kyllä totta, sulta ei kovin monta huonoa vitsiä kyllä. Kun niitä vitsiä ei tule. Isä, olenko adoptoitu? Ei, miksi mä ottaisin sut? Tämä meemi on kyllä aika karu settiä, toivottavasti. Mä en edes tiedä, mitä sanoa tästä meemistä. No, mennään tämä ohi ja mennään sitten iloisimpiin aiheisiin. Skipataan seuraava. Yhden vuoden jälkeen tässä on mun kengät ja sitten tässä on mun isän kengät. Se on kyllä totta, isä osaa pitää aika hyvä huolta kengistä. Joo, ja se on suurimpia kriteereitä, jos haluatte siistin vaimon. Kengät puhtaat. Paras isä ikinä, tässä on vähän Star Wars-meemejä. Mitä isän mieltä Star Warsista? Joo, se oli huippujuttu. Mä katsoin sen ihan ensimmäistä, tai siis sehän alkoi keskeltä jostakin se alkoi, mutta kuitenkin huippujuttu, tykkäsin. 5/5. Kyllä, ja tykkään edelleenkin, että on katsonut niitä jopa niitä piirrettyinäkin. Ne ei ole niin hyviä, mutta kuitenkin. Best Dad Ever, niin se kuulostaa aika mukavalle, kun siinä on joukkoja ympärillä. 90% isänä olostaan sitä, että sä ilmestyt vaan paikalle. Onko totta? Ei pidä paikkansa, kyllä se on 95%. Tästä puuttuu vielä 5%. Niin mitä muuta isä tekee? Ei, siis mitä isä voisi tehdä, niin on se, että olla paikalla. Se on mitä lapset kaipaa ja tarvitsee. Ja nyt kun ne on aikuisia, niin ei ne sitä kaipaa, mutta nyt on isälläkin aikaa. Olipa runollista. Minä rakastan olla isä. Joskus se voi olla todellinen haaste. Joskus minä fantasioin siitä, että heitän lapset ulos autosta ja vapautan itteni tästä taakasta. Ups. Welp. Ja sitten alkaa bileet. Joo. Tuntuuko joskus siltä, että joo, muistan varsinkin, kun vanhin lapsemme kärsi matkapahoinvoinnista ja siinä muutaman kerran yrjätään matkalla, niin kyllä tuntuu siltä, että olisi parempi pistää tämä porukka pihalle ja lähteä itse avoautolla. Round 2. Oh my God.
kattokaa sitä tuolla. Mitä pystyis vääntää, missä käy sun? Tasapeli. Ai, kaikista isä joutuu vanhoille päiville. Mitä se ruveta reenaamaan? Jokainen ravintola on aivan täynnä äitienpäivänä, mutta sit kun on isänpäivä, niin ketään ei oikein tunnu kiinnostavaa. Mistä sä luulet, että se johtuu? Koska äitienpäivä on kerran vuodessa ja isänpäivä on 364 päivää. Tarkoittaako se, että isähomma on helpompaa kuin äiti? Ei, mä sitä tarkoittanut. Onko sä koskaan välittänyt siitä, että juhlitaanko isänpäivää vai? En. Rehellisesti sanot, en. Olen katsonut ja tuntenut, että se on tämmöistä kaupallista höpinää. Vähän niin kuin aika moni muukin. No niin, kuin Halloween joulu tai... Ja... No ei, joulu. Joulu on asia. Ja minä uskon joulupukkiin edelleenkin. Ja joulu ja juhannus on asia. Kyllä. Isä, kiitos siitä, että sait mut ennen kuin internet pystyi tuhota mun lapsuuden. Onko se sitä mieltä, että nykyajan lapset on pilattu? Joo. Varmasti yksi suurimpia syytä on tämä pelaamisen helppous ja kaiken sosiaalisen median... Olipa monologi. Se oli hyvä. Kyllä lapsista, tämänkin päivän lapsista, aikuisia tulee, mutta millaisia aikuisia, enpä tiedä. Jää nähtäväksi. Isänpäivän lahjat. Mitä mä halusin ostaa hänelle on tällainen hieno auto. Mitä äiti halusi ostaa on tällainen hieno kartano. Mitä isä luultavasti halusi on tällainen hieno uusi iPad. Mitä me haluttiin syödä on todellinen pihviillallinen. Mitä isä halusi syödä niin jotain pikaruokaa. Ja sitten mitä isä loppujen lopuksi sai, niin oli vain sellainen kiva isänpäiväkortti ja se oli siinä. Jos lapsia on koulussa, niin ne koulussa tekevät se isänpäiväkortin. Kiitos opettajat tästä. Jotain saamme kuitenkin. Niin kiitos, että pakotatte lapset tekemään isänpäiväkortteja. Niin, kiitos tästä. Isä on tyytyväinen aika vähän. Jäätynyt espanjalainen. Ja siinä on jäätynyt espanjalainen. Oliko talvet kylmempiä teidän aikaa kuin nykyään? No siellä oli pitempiä pakkasjaksoja. Ei muuten. Tämä kuva kuvaa sitä, miltä perheillallinen näyttää, kun isä on sanonut dad jokin. Se on normaali vitsi, eikä mikään bad, pahavi, bad joke. Ei vaan dad joke. Dad, niin kuin isän vitsi. Isän vitsi. Vitsi, joo kyllä. Isä nauraa ja kaikki häpeä menee pöydän alle piiloon. Tiedätkö sä, mikä on isän vitsi? En. Kerro joku isän vitsi. No minähän on kertonut sen hyvän vitsi, että kaksi varista istui puhelinlangalla ja toinen putosi maahan ja sit se pudonnut sanoi siellä, ei se mitään, mun isällä on kioski. Se kirjaimellinen isän vitsi. Ei tehnyt mitään järkeä. Ja sitten isä mainittiin siinä. Niin, ja kukaan ei tajua sä, sitä. Sä oot ainoa, jota naurattaa. Mä vaan naurattaa niin hirveästi aina, kun mä kerron sen. Kaikkia muitakin isiä. Vähän samanlainen ilme kuin tällä kaverilla tässä kuvassa. Hän pystyy myös siihen. Tää ilmeisesti kuvaa isää tekemässä siivoustöitä kotona. Niin, ilman sitä, että isä joutuu siivoimaan, niin ei olisi keksitty pölyimureita, eikä pesukonetta, eikä astianpesukonetta, eikä mitään muita kodin koneita. Mutta kun isä tarttui siivoukseen, niin jopas keksittiin laitteet. Niin. Näin on. Ai että. Minä rakastan minun isäni. Ja sit se on vetänyt jollakin veisselillä tuo auto. Kyllä kappas, kyllä tuo varmasti aiheuttaa suuren tundepurkauksen isässä. Mitä susta olisi tuntunut, jos me oltaisiin lapsena käynyt vetämässä tollanen? Minä no, rakastan sua isää. No auto. Voi sanoa, että Atte heitti kivellä takaikkuna. Olisi etuikkuna heittynyt säpäleis, mutta heitti takaikkuna säpäleis. Maksaa 3 kertaa enemmän kuin etuikkuna. No mä en koskaan tehnyt mitään pahaa. No siitä voidaan puhua seuraavassa videossa. Tässä on tyttären ensimmäinen ajotunti ja isä ottaa vähän turvavarusteita mukaan kaiken varalta. Tää on jees, näin pitää toimia, mutta mietitäänpäs mitä viimeisellä ajotunnilla, minkälaiset varusteet hänellä silloin on. Onko se niinku enemmän vai vähemmän? Kyllä tuntuu varmasti siellä vielä kumipuku päällä ja mikä se on semmoinen... Kuplapallo. Täällä, niin, kuplapallo semmoinen mukaan. Eikö mä oppin aika hyvin, kun kyllä joo, mua kyllä. Ajamaan? Se meni ihan hienosti. Että... Satu sitä hoitaa. Se pojilla yleensä onnistuu paremmin. Jeesus surffaamassa hänen isänsä kanssa. Kato, kun se surffaa tuossa veden päällä. Kuka tuolla laudalla sitten surffaa? Ei kukaan vain. Vai oliko siinä niin kuin se isä? Tykkääksä noista pitkistä hiuksista? No en ollenkaan. Tytöillä, jees. Pojilla ei. Ei ollenkaan. Eikä mitään takaa, jee jee. Hyi olkoon. Tässä ainakin mukavan meemi. Tyttäreillä on 3 miespuolista ystävää. Isä, poika ja pyhä henki. Ei saa olla muita miespuolisia ystäviä. Oikein hyvä. Kannatan. Isä approvaa. Tässä on isä vessassa ja sitten tässä on äiti vessassa. Onko tämä sitä, että se pitää hoitaa niitä lapsia, vaihtaa vaippoja vastaavaa, niin sen takia se näyttää tulta.
Vai onko näin, että ainakin elokuvissa nämä kaunoissalongit on siinä vessaan yhdistettynä naisille. Ja sitten mies on tuommoisessa perinteisessä vessassa ja katsoo siellä kännykästä, että onko rahaa parata ravintolaan takaisin maksamaan lasku. Vai pitääkö jättää deittisiä? Niin, vai pitääkö karata tuolta? Tämä on se, kun sä teet puukäsityötunnilla koulussa jotain epämääräistä ja sit sä annat sen isälle ja sit sun isä on sellainen, vau! Sitten mielessä miettii, että mitä ihmettä, mikä toi on tuo vekoti? Ei tiedä, minkä puupalikan kanssa tulee. Niin. Havukaho ikiliikkuja. Heitikö se kaikki piirustukset roskiin, mitä oltiin tehty koulussa? Ei kaikki. Meillähän on kehystetty osa ja laitettu seinälle. Niin sanotusti parhaat tai pahimmat. Minä otan sinun puhelimen pois, koska minä olen isä. Joo, isällä on se oikeus. No et sä ihan hirveän monta kertaa ottanut ehkä puhelimet. No, ne oli minun vanhoja, mutta nyt on päinvastoin. Mulla on teidän vanhat. Puhelimet. Puhelimet. Sulla on ne Nokian ne vanhat luuri. Joo, oli semmosia vanhoja, jotka kesti kaiken. Nyt näin ei kestä mitään. Ei voi heittää enää puuhuu kännykkään. Ei voi. Muistan kerran, kun vanhin poikamme Ereni, se sai puhelimen. Sitten se niitä puhelinääniä, päivän uunilla oli ja se häirisi koko ajan, kun se kokeilin ääni. Mä tulin ja otin ja heitin se maahan ja polkasin päälle. Se oli siinä. Ei oikein, ei ollut puhelinta pitkään aikaa. Isän oikeudella. Rikoit puhelimeen. Kun mä olin sen ostanut. No totta. Se oli vaan lainassa pojalla. Te luuli, että mä annoin sen omaksi, mutta eihän minä omaksi mitään anna. Ne on vaan ikukuitilla. Jotain tapahtui mun lelulle, isä. Se ei enää tee ääniä. Jaha. Olikohan isä käynyt kopeloimassa sitä? Musta tuntuu, että jokainen isä, jos joku lelujasta tulee ääniä, niin jokainen isä vaan haluaa hiljentää sen. Joo, ja jouluna se on karmea, kun joku on hommannut semmoiset läänet. Muistan, siellä Vilmalla oli se koira, mikä... Koiralelu. Se oli aina ärsyttävä, kun se... Joulu oli pilalla. Montako kertaa tuli mieli rikkoa sillä? No onni siinä patterit loppui, koska uusittu niitä. Tahalla ei ostettu uusiin patterit. Ei, niitä kaupassa on. Ne on ihan tuommoista eri mallia. Ne ei ole tullut vielä kauppaan sellaisia. Isä matkalla vessaan 4 aamulla piereskelemään, röyttäilemään ja sit se tekee jotain ihme ääniä samalla, kun se pesee sen hampaita. Niin se kuulostaa siltä, kuin joku kotsi näyttää. Kyllä, voin sanoa, että samaistua tähän asiaan 5 suurin piirtein yleensä joka aamu ja pissihän tämä on silloin. Mutta miten ne äänet, kun joskus tuntuu, että sä kuolet siihen johonkin lattialle, kun tulee jotain ihmeen kurkkoa? No en mä vuorsatessa pitää ääntä, mutta en mä nyt hirveästi sitten enää sen jälkeen, kun nousee ylös, niin pidä ääntä. Mä muistan, kun sä keskellä yötä menit monesti jääkaapille juomaan piimää. Piimää on semmoinen voimajuoma. Antaa hyvän olon vatsaan. Etenkin keskellä yötä. Minä kun mä kuulen mun isän huutavan, hei, tuuppa auttamaan täällä ulkona yhdessä jutussa. Ja sitten mä tiedän, että mä tuun olemaan seuraavat 16 tuntia siellä työssä ja mä tuun tekemään yhtä rankkaa työtä kuin aikoinaan teki ne ratatyömiehet. No joo, mutta tuo on pikkusen liioittelu, että tuo 16 tuntia, että kyllä se yleensä menee niin kuin ihan työpäivän 8 tuntia maksimissa. Mutta sä luulet, että se on joku 10 minuutin juttu. No mutta siis tulisit, jos huutaisit, että hei 8 tuntia täällä orjatyötä. Tulisitko? No ei. Sen takia pitäisi sanoa, tule kiire nopeasti, vaan pikku juttu. Ei, voit jatkaa pelaamista sen jälkeen. Eipä jatkittu pelaamista sen jälkeen. Kun sun lapset viimein muuttaa pois kotoa ja ne lopettaa sen vessan palon jättämisen päälle. Joo, se on kuule suurta rahansäästöä, varsinkin näin sähköhinnoilla. Aivan älyttömät hinnat. Missä iässä sä tajusit, että puhuminen ei oikeasti pelästytä kaloja pois, vaan isä vaan halusi sun olevan hiljaa kalareissulla? Jaa, mä vieläkin kuvittelen, että pitää olla hiljaa. Tää on mulle ihan uutta juttu. Mäkään en tiennyt tätä. Niin, kyllä mä oon aina ollut hiljaa kalassa, että se on hiljainen reissu. Tätä ei pidä kyllä julistaa, jos näin on, että kala tulee vaikka puhutaan. Mä en kyllä tiedä. Menee ihan pilalle kalareissut. Onko sulla vielä ihan niille katsojille jotain sanottavaa? Terveisiä Jukolan koululle. Nähdään siellä. Muistakaa seurata Satusetä Instagramin puolella, niin saadaan 100 000 seuraajaa tämän kevään aikana täyteen. Kanavaisen shoutoutit jätti kiitos päällikkö Karvaturvikkaalle, näille mestareille ja kaikille ritareille.